kuulosti erilaiselta. Se kaiku tuli koko aika kauempaa. Nimenomaan, jolloin sen lopussa on aukko. Ja sieltä me pääsemme pois. Tule! On jumissa, en silti pulassa. Kun me kahdestaan kaikki jutut ratkotaan. Nyt hyvin käy, huoltakaan ei näy. Kun näin huudetaan, niin täältä pelastutaan. Mitä vaan, Siihen pystytään. mitä vaan, aina selvitään. Mitä vaan, Me täältä selvitään. Mitä vaan, mä kanssas kaiken jaan. me liikutaan, liaaneilla kiikutaan. Mennään yhdessä, yhteistyötä tehdessä. Mä pärjään kun